Mutta vaikka tuota on kutsuttu erittäin rakastuva videota taas täältä Elinaatilta saarelta. Ja hetken, mitä just tapahtuu. Oottakaapas, mä menin. Vai menin? Ei minä. Toi näytti vähän odottaa jotenkin hiili. Mutta niin, mä ollaan Elinaatilta, ajan Elinaatilta saarella taas. Niin, jälleen kerran ja joo, mutta tämä video on siis sellainen uusi niinku video, mistä näette, että tämä on tämmöinen uutissarjeissa. Siis kun mulle tulee tarpeeksi muuta tämmöistä pikkuuutista, niin sitten mä teen niistä tämmöisiä. Ja sitä, se mun ei studiomaailma korruptoitu, että ei tule sitä löytellä, kun mä katsotaan, jos mä saan joskus toisten tehtyä. Mutta joo, mennäänkö uutisten pariin? Eli ensimmäisenä on ensinnäkin se, että koska Enin Aution saaren se johtaja häkkäs siellä ja tällä tai siis käytti kreatiiveja, koska se tykkää sitten käyttää kreatiiveja tälleen. Mutta joo, niin sitten se pisti mun Discord-servulle sen linkin, että miten saa sen. Ja sitten sitten mä latasin tämän pian, mä olin silleen, että tää on hauska juttu. Sitten mä latasin tämän ja mä ajattelin, että näyttäen saari tässä videolla, joten se on nyt tässä juttu. Ja jos te mietitte, että miten mulla on joku ihmeen haulikko kädessä ja tuossa on vähän valkoista vielä tuossa tekstuurissa, pitää hioa sitä tekstuuria. Ja noi nuoletkin voisi olla jotain luoteja. Katsotaanpa sitten täältä. Eli resurssit paketit. Huomaatte just tässä taustalla täällä on tosi Suomen lippu. Tää vähän näyttää sitten ruudukot, jos ei katso silleen, mutta tuossa niinku Suomen lippu tolleen. Mutta Suomi tekstuuripaketti. Eli mä oon alkanut tekemään tämmöistä tekstuuripakettia, jonka tekin voitte ladata. Ja mä varmaan laitan ainakin sen sinne mun Discord-servulle, mutta minne se myöskin tulee, niin tai siis siitä muistut johtuu nämä kaikki blokkien tämmöiset oudet. Tää päällinen ei ole vielä valmisia. Tässä on vähän nyt ongelmia vielä, mutta se on tulossa. Ja silleen. Mutta mulla on tulossa nettisivut myös. Eli ehkä sitten kun tää video julkaistaan, eli kun kuvaan tätä videota, niin eli mä kuvaan torstaina, niin silloin sitten mun nettisivut on ehkä jo valmiit, mutta joo, eli sitten se on kohocraft.ml on se, miten te pääsette sinne. Ja joo, sitten siellä saa näitä mun tekstuuripaketteja, joita mä alan tekemään. Eli tässä on nyt vasta tää eka, ja tää on nyt YKB vasta ihan beta-versio. Eli täällä ei todellakaan ole, esimerkiksi täällä Quartzilla ei ole tekstuuria, ei myös ikkunoissa on jotain. Mun tekstuuripaketissa mä pistin. Nää ikkunat pitää saada selvemmän näköiseksi. Koska no ei näytä ikkuna tällä hetkellä ollenkaan. Ja sitten mä oon pistänyt vähän tämmösen niinku vaaleen tämmösen tästä ruohikosta, koska mä haluaisin tehdä sen tommoseksi, koska mä ajattelin, että tää on hyvä tämmösen, kun tää on tämmönen stereotyyppinen Suomi-paketti. Ja itse asiassa hetkonen. Okei, tässä on nyt jotain ongelmaa, koska kaikkien näitä juomia pitäisi näyttää tältä. Eli tää oli joku tämmönen. Tässä on vähän ongelmia vielä, ja täällä on sitten kaikkea ämpäriä on pistänyt myös muoviämpäriksi. Ja tämmöistä, että ei tää valmis niinku homma, että täällä on paljon näitä Fightfulia, mä teen Fightful pohjaiselta tän pohjaisesti tän, ja sitten hetkonen. Joo, täällä tää Goblast onkin näyttää täältä, tää on siis mun tekemä tekstuuri. No ihan, sitä voi käyttää, mutta en tiedä, onko sitä nyt ehkä hienoa. Sitten mä teen koivun vähän tuommoista, että siinä on vähän tuommoista ympärillä, että se on pyöreä, kun nämä muutamia. No, en ole kaikkea siis tehnyt vielä tosiaan. Ja soratekstuuri, mutta nyt tää on hauskalta. Tai näyttää ihan toiselta harmaalta betonijauhelta. Okei, mutta sitten ehkä hienoa, kun tämä on tämä tällä hetkellä. Ja sitten täällä on just, mä oon pistänyt tiendeet tommoseksi redstone-lampuun tommonen
Ripiterin toi juttu tulee vaihtuu varmaan vielä sitten raketin repotelitirasta. Mutta semmonen tää ja Creeperin on 13 naamassa. Tää on siis mun kaverien ehdottamia nää jutut nyt tälle, että tässä on puukko ja tää on tämmönen niinku haulikko ja sitten nää on sakset. Näitä pitää vaan vielä muokata aika paljon. Nääkin on aika huonon näköiset vielä, mutta siinä kuvassa on editointiohjelmassa. Se on ja sitten tää on markkia keksinyt. Niitä pitää vielä tosiaan muokata paljon. Mutta, niin aletaanko räjäyttelemään tätä. Elikkä otetaan täältä tämmönen. Ja sitten Flint and Steel. Elikkä me voitais aloittaa tuolta meidän luolalta, missä me asuttiin. Tässä oli vähän mun uutta kauppaa. Ja, siis tää ei todellakaan, tää jatku vielä vähän niinku. Tai siis tämmönen tästä tuli sit Lapolta, että silleen, kun näitä isoja taloja tässä ei vieläkään niissä mun videoissa ollut. Mut joo, niin nyt reitetään tää. Ja tää ei oo servulla, eli tästä on kaikki varmuuskopiot tosiaan otettu. Ja sitten, niin, tää hiekan tekstuurikin on vähän huono ehkä, mut mä tosiaan tuun vielä muokkaan näitä. Nämä just tein itseasiassa 15 minuuttia sitten. Mutta joo, pistetään tänne. Vähän teen teitä näin tämmösiä, pistän siihen tommosen niinku ajastiin tai tommosen kellon siihen. Itse asiassa tää on hauska näkökset, kun täällä on tämmösiä kaikkialla. Mutta joo, pistetään teidän teitä. Mutta sitten sinne mun nettisivulle tosiaan tulee muutakin kuin näitä tekstuuripaketteja. Mä pistän sinne muutakin latauksia ja sinne tulee kauppa, mä en tiedä. Siis ehkä sinne tulee jotain niinku, mitä voi ostaa rahalla, mutta en tiedä. Mutta pääasiassa nyt tulee näitä tämmösiä ladattavia ja tästähän tuli hieno näköinen. Otetaanpa täältä tämmönen lamppu. Joo. Tälleen. Okei. Tässä myös tosiaan, jos joku huomasi siellä sen, että tää oli sun chestin, tai no ihan sama, tai kaikki varmaan tiesi jo. Tai siis siellä oli sellainen salahuone, miten pääsään sänkyy käyttämään ja tälleen. Itseasiassa, okei. Ja tää ei tunnista mua käyttäjänä, koska mulla olisi tuolla pitäisi olla sulkerpottu, mutta onko se ei paljon. Mutta eipä ole. Räjätytään tää nyt joku. Sitten mulle tulee sinne foorumit ja kaikkea ja sitten semmosia päivitysjuttuja, tai siis kaikkea, kun se on myös Kohocraft, se oli se nimi. Ja kun Kohocraft on siis mun serveri, joka on nyt vähän projektina vielä, mutta tai ei ole valmis. Mutta katsotaan nyt, milloin se sitten toteutuu ja jos toteutuu koskaan. Pistetään tässä päätien tehtä. Tuotan tämmöinen slime farmikin tästä ihan kunnolla. Joo, sitten asioita, mitä mulla oli vielä, niin tää ei ole koskaan mua, mutta Minecraft-nettisivuilla on kiinnostavan uutisen, eli Minecraft-elokuva on tulossa 2022, eli jos joku on luullut, että se tulee 2019, eli tänä vuonna, niin kuin minäkin aluksi luulin, niin ei tule, vaan se tulee vasta 2022. Mutta nyt se oli Minecraftin virallisilla nettisivuilla, joten nyt se kai on sitten varmistettu, että se on ihan tulossa. Joo, sitten mitäs mulla vielä oli? No enpä muista, mitä mulla oli. Vähän typerä. Mitä? Kyllä mulla oli ihan varmaan vielä jotain. En mä tiedä, mutta räjätetään tässä nyt vielä pari taloa. Mitäs tässä on? Tätä mä kappaa en ole nähnytkään. Koska mä lähdin täältä saarelta ja sen verran aikaisin. Okei, täällä ei kauheasti asiat muuttunut, mutta siis esimerkiksi toi farmi on niinku paremmassa kunnossa, kun mä näin sen silloin viimeksi, kun mä olin täällä pelaamassa. Ja emme täällä nyt kauheasti näe. Tuolla on jotain tullut tietä ehkä ja tällaista, mutta ei täällä kauheasti asiat ole muuttunut, kun mä viimeksi pelasin.
vaikka mä viikon ajan vielä oli tää palvelin niinku auki. Siis joku, mä lopetin. Mutta rajoitetaan tästä vielä nyt taloja. Mä luulen, että itse tää video tässä. Nähdään sitten tulevien videoiden parissa. Ja jos te haluatte nähdä lisää, niin pistäkää kommenttia. Mä vaikka striimissä 1000. Mun pitää saada se mikki toimimaan. Mä en tiedä. Mulla on opisin kanssa jotain ongelmia. Hyvä, että siis mä oon yrittänyt tehdä myös näitä testejä, mutta sitten mä en jossain vaiheessa saanut ollenkaan sitä videotakaan. Mutta nyt kun se toimii, niin nyt me voidaan alkaa taas miettiä sitä. Ja ehkä alan striimaamaan jossain vaiheessa. Ja Kohokraft on tulossa ja tosiaan se nettisivu on jo, mä pistän varmaan linkin tonne. Ja jos te haluatte ladata tämänkin mapin, niin linkki on tuossa yläkulmassa. Elikkä, joo, tää video on tässä. Nähdään ensi videon, nähdään ensi videon parissa. Se on kotiprettis. Moikka!